Tervetuloa seuraamaan Exodus tänään ohjelmaa. Minun nimeni on Pekka Sartola ja tämän ohjelmasarjan jaksossa numero 15 tarkastelemme Israelin kansan hajaannuksen alkua ja siihen liittyvänä uuden uskontomallin islamin ilmaantumista yrittämään korvata Jumalan ihmiskunnalle valmistama pelastustietä. Samalla islam asettui vastakkain niin kristinuskon kuin myös juutalaisuuden kanssa. Edellinen jaksomme päättyi muutamien juutalaisuudesta nousseiden niin sanottujen salatieteiden tarkasteluun. Itse ymmärrän niiden tarkoituksen olevan ei niinkään täydentää tai selventää Raamatun selkeää sanomaa, kuin ennemminkin kiinnittääkseen lukijan ja kuulijan mielenkiinnon pelastuksen kannalta epäoleellisiin asioihin. Juuri siksi meidän tuleekin ymmärtää kaikki sellainen, joka vieraannuttaa ihmiset pois Raamatun kristuskeskeisestä sanomasta seuraamaan jotain toista oppia tai jopa uskon suuntaa olevan eräs sielujemme vihollisen yrityksistä vastustaa Jumalan yksinkertaista uskoon perustuvaa pelastussanomaa. Käymmekin nyt tarkastelemaan erästä niistä, joka on kaiken lisäksi ilmaantunut noin puoli vuosituhatta Golgatan ja ylösnousemuksen jälkeen, mutta joka onkin ottanut ja haastanut juuri kristinuskon perustotuuden. Samalla se on suunnannut vihansa suoraan myös juutalaisuutta ja sen itselleen pyhinä pitämiä paikkoja vastaan. Näistä ehkä merkittävimpänä on kysymys Jerusalemista, kenen pyhä kaupunki ja millä perusteella. Fyysisesti pyhästä maasta, Juudeasta, Israelista ja Jerusalemista ei käyty enää juutalaissotia, ei ollut valtiota, josta sitä olisi käyty, ei kansaa, joka olisi kyennyt sellaisen muodostamaan. Ne harvalukoiset juutalaiset, jotka olivat onnistuneet jäämään entiseen provinssiin sekä jonkinasteisista Hadrianuksen jälkeen annettujen määräysten keventymisistä huolimatta myös Jerusalemiin, eivät suinkaan pitäneet niin suurta ääntä itsestään, että olisivat herättäneet liiassa määrin vallanpitäjien huomiota. Juutalaisuudessa alkoi tavallaan uusi vaihe. Maaton kansa joutui sopeutumaan uusiin olosuhteisiin, sellaisiin, jotka olivat yleisesti ottaen heitä kohtaan huonot, kaukana asuvien kohdalla tosin hieman paremmat. Egyptissä, etenkin Aleksandriassa, kaksoisvirtain maassa ja silloisessa Elamissa, eli Persiassa, nykyisessä Iranissa siis, oli tuohon aikaan jo useita kukoistavia juutalaisyhdyskuntia. Mutta he olivat ennemminkin Israelin kadonneiden heimojen jälkeläisiä kuin Juudeasta Bar Kokhban kapinan jälkeen karkoitettuja Juudan, Leevin ja Benjaminin heimojen jälkeläisiä. Sodan käynnin termein ajateltuna entiset fyysiset sodat ja kapinat vaihtuivat uskonnollisiin sellaisiin. Näihin olosuhteisiin, aivan kuin tilauksesta, alkoi tuolloin 6. vuosisadan lopulla muodostua uusi oppi ja uskonto. Sellaisen, jonka perustavoite kaikissa ehdottomuudessaan on vielä tänäänkin koko maailman valloittaminen, joko hyvällä tai pahalla. Viimeisten vuosien aikana uskontoa ja oppia nimeltä islam onkin tarkasteltu ehkä enemmän kuin minään muuna ajankohtana koko sen olemassaolon aikana. Väitetään ja jopa todistellaan, että islam on tällä hetkellä maailman nopeimmin leviävä uskonto. Jos niin, ja se on toki mahdollista, niin tämä leviäminen tapahtuu siis mitä ilmeisemmin kristinuskon kustannuksella. Kattavathan nämä kaksi valtauskontoa nimellisesti sisälleen noin puolet maapallon noin 800 miljardista ihmisestä. Kristinuskon pyhäkirja Raamattu on maailman eniten painettu ja levinnyt kirja. Sen sanoman Vanhan testamentin osalta allekirjoittavat juutalaiset ja kristityt. Samalla on todettava, että myös islam oppisuuntana myöntää niitä vähäisempiä osia sekä vanhasta että uudesta testamentista todeksi, jotka sopivat yhteen heidän uskonsa kanssa. Näin pikemminkin siksi, että heidän oppikirjassaan Koranissa on useita hyvinkin tuttuja raamatullisia nimiä sekä terminologiaa, jolla väitettä aina yritetään perustella. Vaikka käsittelemmekin näissä Exodus-ohjelmissa pääasiassa juutalaisen kansan vaiheita, on aivan välttämätöntä ja etenkin Jerusalemiin liittyen käsitellä myös islamin opetuksia, niitä, joilla se yrittää todistaa kannattajilleen ja maailmalle, miksi Jerusalemin pitää olla islamille eikä juutalaisille pyhä kaupunki. Yritämme siksi tässä jaksossa ymmärtää, vaikka emme tietenkään hyväksy sitä, miksi muslimit ovat Jerusalemin liittyen aivan ehdottomia ja valmiita aivan mihin tahansa väkivaltaisuuksiin saakka. Eräänlaisena yhteenvetona on todettava tietyt historialliset tosiasiat. Ensinnäkin Jerusalem mainitaan Raamatussa jo lähes 4 vuosituhatta sitten ja Israelin pääkaupunkina se mainitaan jo 3 vuosituhatta sitten.
Islam perustelee omistusoikeuttaan Jerusalemin sillä, että kaupunki valloitettiin islamille yli 1300 vuotta sitten ja sinne rakennettiin tuolloin kaksi moskeijaa, jotka ovat sitten olleet islamin uskon pyhiä paikkoja ja muslimien hallussa noin 100 vuoden ristiretkeläisaikoja lukuun ottamatta yhtäjaksoisesti. Ja Jerusalem on ollut sen jälkeen islamia tunnustaneen ottomaanien imperiumin hallussa 400 vuotta, päättyen ensimmäisen maailmansodan jälkeiseen uusjakoon. Muslimilla on siten mielessään paremmat oikeudet tuohon kaupunkiin kuin juutalaisilla, joiden historiaa koko alueella he eivät tunnusta milloinkaan edes olleen. Me olemme kuitenkin vastakkain kahden suuren valtauskonnon itselleen tosiasana pitämien käsitysten kanssa. Kristityt ja juutalaiset tukeutuvat Raamattuun, muslimit puolestaan Koraniin ja Muhammedin perintöoppiin. Eräs ongelma on kuitenkin siinä, että Koranin historiallista tulkintaa ja ennen kaikkea sen kirjoittamisen ajoitusta vaikeuttaa siihen perehtyneiden tutkijoiden fanaattinen sitoutuminen ajattelemaan tai uskomaan islamin opetusten olevan ainoa totuuden lähde ja kaikkien muiden siitä poikkeavien näkemysten olevan siksi automaattisesti harhaoppia. Tällainen ilmiö ei ole tuntematon Suomessakaan. Samalla useat ansioituneetkin islamin tutkijat mitätöivät Raamatun autenttisuuden ja siirtyvät ymmärtämään Raamatun Jumalan muuttaneen Koranin myötä sekä ilmoitustaan että pelastushistoriallista suunnitelmansa ihmiskuntaa ja yksittäistä ihmistä kohtaan. Korani kertoo, että saatana on saanut pujotetuksi omia ilmoituksiaan jokaisen Allahin lähettämän profeetan ilmoitusten tai hämmästyttävä kyllä myös toiveitten joukkoon. Kuitenkin Korani tunnustaa profeetta Isan, meidän Jeesuksemme, Allahin profeetaksi ja tunnustaa myös, että Jeesus eli synnittömän elämän. Islam väittää kuitenkin samalla, että Jeesuksen profeetalliset ilmoitukset olisivat olleet osaltaan sielun vihollisen vaikutusvallan alaisia ja siis valheellisia, josta tietenkin nousee esiin kysymys, miten valehtelija voi olla synnitön. Nyt on tietenkin huomattava se, että islam tunnustaa Jeesuksen profeetaksi, mutta ei missään nimessä Allahin pojaksi. Siitä tietenkin voimme olla yhtä mieltä. Islamin mukaan profeetta Isa ei ole myöskään voinut milloinkaan kuolla sellaista häpeällistä kuolemaa, jonka Raamattu ilmoittaa Jeesuksen kohdalla. Siksi jo pelkästään vertaamalla sekä Raamatun ja Koranin tiettyjä opetuksellisia ehdottomuuksia on todettava, että ne eivät voi mitenkään olla saman lähteen inspiroimia. Raamatun Jumalan henki ei voi antaa sellaista ilmoitusta, jota Koranissa on ilmaistu ehdottomina totuuksina. Jonkinlaisena yhteenvetona voisi todeta, että Koranin alkuperäiskappaleessa, joka on siis Allahin luona seitsemännessä taivaassa, määritellään absoluuttinen totuus. Se ilmoitettiin Muhammadille enkelin välityksellä, unessa, näyssä tai jollain muulla tavoin, kuten islamissa opetetaan. Ilmoituksen on kuitenkin sekaantunut aina jossain vaiheessa vieraita aineksia, joko saatanan välityksellä tai sitten Muhammad on unohtanut jotakin. Kummassakin tapauksessa alkuperäistä tekstejä on muutettu Allahin toimesta sellaiseen muotoon, joka vastaa kulloiseenkin vallinneisiin olosuhteisiin sopivinta ilmoitustarvetta. Sen jälkeen ilmoitus annetaan korjatussa muodossa uudelleen Muhammedille, ja näin jotenkin asian voi ymmärtää. Arabian niemimalla, lähinnä Hejasin alueella, Medinan seudulla, asui tuolloin tusinan verran eri juutalaisheimoja ja yhdyskuntia, jotka olivat tulleet sinne roomalaisajan karkoituksen seurauksena. Juuri heille Muhammad esitteli ensin uskontoaan, samalla hän todisteli näille juutalaisille olevansa Jumalansa Allahin asialla ja kaikkien aikaisemmin ilmaantuneiden profeettojen sinetti. Ja sillä hän tarkoitti, että hänen saamansa ilmoitukset ovat lopullisia ja kumoavat mahdollisen vanhan testamentin ilmoitusten eroavaisuudet islamin hyväksi. Todistakseen tämän Muhammed esitti päivittäisten rukousten suunnaksi Jerusalemin. Mutta kun heimot olivat tutkineet uusia ilmestyksiä tarkoin, he hylkäsivät ne ja kieltäytyvät omaksumasta Muhammedin oppeja. Se sai puolestaan Muhammedin vihastumaan juutalaisiin ja hän määräsikin uudeksi rukousten suunnaksi Mekaan, jota se on vielä tänäänkin. Muhammedin saamista näystä oli kulunut runsaat pari vuosikymmentä ja hänen asemansa oli vielä tuolloin hyvin tukala.
Hän taisteli omien näkyjensä puolesta ja hänellä oli täysi syy pelätä jopa henkensä puolesta, sillä häntä suojelevan juutalaisen Banu Quraysien heimon perinteinen hyvä tahto alkoi osoittautua olevan yhä hatarammalla pohjalla. Mekka oli jo tuolloin eräänlainen keskuskaupunki ja siellä Muhammadilla oli vakavia ongelmia. Valtaosa nuoren islamilaisuuden kannattajista oli Abessiniassa ja Muhammad itse vain lähipiirinsä ja heimonsa suojeluksessa. Suurin osa mekkalaisia valtaa pitävistä suuntautui vähintäänkin torjuvasti ja pilkallisesti uusiin opintuuliin ja vanhoista hyvistä havaituista uskomuksista poikkeaviin näkemyksiin. Muhammadin hyvistä yrityksistä huolimatta Mekan mahtiheimot eivät lopultakaan hyväksyneet miehen uusia oppeja ja niiden ilmoittajia, joten Muhammadin oli pienen seuroinsa kanssa etsittävä turvapaikkaa muualta. Niinpä syyskuun 24. vuonna 622 ajanlaskuamme Muhammad lähti kannattajiensa kanssa Mekasta kohti pohjoisempia seutuja, päämääränä Medina, tuolloinen Jitra-niminen keidaskaupunki, noin 350 kilometrin eli runsaan viikon matkan päässä. Varmaankin siksi, että siellä vaikutti kolme suurta ja vaikutusvaltaista juutalaista heimoa, ja jotka olivat aikaisemmin suhtautuneet hänen ystävällisesti, vaikka eivät hyväksyneetkään Muhammedin uutta oppia. Tästä ajankohdasta islam aloittaa nykyisen ajanlaskunsa käyttäen kristittyjen hyväksymän Anno Domini Kristuksen jälkeen sijasta Anno Hegirae, lyhentäen sen siis AH:ksi. Näistä tapahtumista juontaa juurensa islamin väite Jerusalemin kuulumisesta heidän uskonsa pyhäksi paikaksi, sillä tultuaan Hijrabiin Muhammed seuroineen meni siellä ystävänsä Abu Ayyab al-Ansarin talolle, jossa oli tuolloin hyvin tunnettu moskeija Asad al-Arwan. Ja nyt tulee huomata, että moskeija ei tuolloin tarkoittanut ollenkaan mitään rakennusta, vaan yksinkertaisesti paikkaa, jossa muslimit yleensä kokoontuvat rukoilemaan. Egyptiläinen tutkija Koranin opettaja Muhammad al-Buti selvensi tapahtumaa tästä kuuluisesta yömatkasta vuonna 2002 ja kirjoitti Kuosteen tutkimuksesta nimeltä Fiqh al-Sira. Hän oli täysin vakuuttunut, että islam on opettanut Jerusalemista ja Al-Aqsasta täysin väärin ja erheellisesti. Seuraavassa tiivistelmä julkaisusta. Mitä tulee profeetan yömatkaan, se ei missään nimessä ole voinut suuntautua Al-Qudsiin, siis Jerusalemiin, sillä silloisessa Palestiinassa ei ollut ainuttakaan moskeijaa, ei profeetan koko elinaikana. Siksi Allahin antama ilmestys profeetalle yöllä oli vain varoitus paeta hänen vihollisiaan, jota Mekassa oli aivan riittävästi. Niinpä ajatus profeetan käymisestä Al-Qudsissa on siten islamin opin kannalta täydellisesti väärä ja sekä Koranin että Haditin tulkinnan kannalta harhaanjohtava. Muhammedin perintöoppi sunna todistaa itse tämän tulkinnan oikeaksi. Sunna velvoittaa siis muslimia yhtä lailla kuin Korani, sillä Muhammedin katsotaan ollen synnitön ja siis esimerkki kaikille seuraajilleen. Siinä kerrotaan profeetan omin sanon seuraavaa. Rukoukset kotona ovat yhdenkertaisia, paikallisessa rukouspaikassa, siis moskeijassa, ne ovat 25-kertaisia, Haramissa, Mekan keskusmoskeijassa, 500-kertaisia, mutta Al-Aqsassa 5000-kertaisia. Näin profeetta itse viittaa tuolloiseen Hijrabissa eli Medinassa sijaitsevan Al-Aqsaan Allahille kaikkein mieluisimpana rukouspaikkana. Se oli profeetan koko elinaikana tunnistettu ja hyväksytty moskeija kaukaisimpana Mekasta päin katsottuna, eikä se siten voi yksinkertaisesti tarkoittaa Al-Aqsaa Jerusalemissa. Profeetta ei eläessään milloinkaan käynyt Jerusalemissa, sillä kaupunki valloitettiin islamille vasta 6 vuotta profeetan kuoleman jälkeen. Niinpä koko ajatus Jerusalemin kuulumisesta islamin perinnepyhyyksien joukkoon on siltä osin sekä opillisesti väärä että harhaanjohtava. Näin siis egyptiläinen Koranin ja islamin tutkija Muhammad al-Buti. Taidatko sen selvemmin sanoa? Muslimille asia on kuitenkin elämän ja kuoleman kysymys. Siitä ei saa edes keskustella, sehän romahduttaisi heidän opilliset dogminsa ja murentaisi samalla niin sanotun Palestiinan valtiokysymyksen ja Jerusalemin sen pääkaupunkina uskonnolliseksi fiaskoksi. Koko niin kutsuttu taivasmatka ja siihen liittyvät uskomukset ovat täynnä ristiriitaisuuksia ja mielikuvitusta. Sen arvo perustuu siihen, että muslimin on vain uskottava koko asia, oli se sitten järkeenkäypää tai mahdotonta. Arvostella sitä ei saa missään olosuhteissa.
Kun katsomme, miten oppia on Koranissa käsitelty ja mistä se on saanut alkunsa, asia selvinnee parhaiten. Ylistetty olkoon hän, joka näyttääkseen palvelijanne merkkejä kuljetti hänet yöllä suojatusta temppelistä kaukaisimpaan temppeliin, jonka tienoon olemme siunanneet. Hän on kuuleva, näkevä. Suuran alkuperäinen nimi on siis Israelin lasten suura, ja se on täynnä erilaisia tapahtumia, joita on lisätty sinne jälkeenpäin ja joiden todellisuuspohja on pikemminkin uni, näky tai tila, jota hallitsevat mitä eriskummalliset ilmestykset. Islamin mukaan Muhammad herätettiin yöllä hänen nukkuessaan Mekan ulkopuolella sijaitsevassa setänsä Abu Talibin omistamassa majatalossa, vaimonsa Aiessan kanssa, ei siis edes suojatussa tai pyhityssä temppelissä. Enkeli Jibril, Raamatusta lainattu Gabriel, potkaisi miestä kylkeen kolmasti ja vei hänet ulos, jossa eriskummallinen luontokappale odotti miestä. Otuksella oli naisen kasvot, hevosen eturuumis ja härän takaruumis. Sillä oli kaiken kukkuraksi tosin huomattavasti myöhemmin annettu komealta kalskahtava nimikin Al-Burak, salama. Enkeli Jibril otti miehen kyytiin ja niinpä sitten lennettiin kolmella loikalla kaukaisimman moskeijan arabeaksi Al-Masjid Al-Aqsa luokse, joka oli siis tuolloin Jitrabissa Medinassa. Siellä otus sidottiin liekaan, mutta nyt tarinassa siirryttiinkin jostain syystä Jerusalemin ja länsimuurille. Muhammadin erikoisen ratsun kunniaksi Herodeksen aikaisen temppelin läntinen tukimuuri, tai siis osa siitä, jota kutsutaan itkumuuriksi, on muslimien toimesta ristitty Al-Burakin muuriksi, siis tuon eriskummallisen ratsun mukaan. Länsimuurin luota Muhammad nousi moskeijaan, siis nyky-islamin mukaan Al-Aqsa moskeijaan, joka rakennettiin kuitenkin vasta 90 vuotta hänen kuolemansa jälkeen. Sieltä hän nousi edelleen valaistuja tikapuita myöten 7. taivaaseen saakka, sekin lainattu Raamatusta, ja tapasi kaikissa eri 7 vaiheessa vanhan testamentin profeettoja, muun muassa Aadamin, Mooseksen, Abrahamin sekä myös Jeesuksen ja lopulta myös itse Allahin. Toisen version mukaan Muhammad olisi lentänyt taivaaseen ratsunsa Al-Burakin kanssa ja kaiken lisäksi nykyisessä kalliomoskeessa sijaitsevalta kalliolta, siis siltä, jonka päällä Abraham oli aikoinaan uhrata poikansa Iisakin. Islamin väittämän mukaan tosin poikansa Ismailin. Värikkäät kertomukset taivaasmatkan osalta menevät siinä määrin vakuuttavasti ristiin, että lukija ja kuulija saavat itse valita, mihin haluaa kulloinkin uskoa. Puolueeton tarkkailija voi perustellusti kyseenalaistaa koko kertomuskoosteen, sillä Jerusalemia temppelivuorta eikä länsimuuria mainita laisinkaan Koranissa, vaikka nyky-islam haluakin niin väittää. Kysymys Al-Aqsasta voidaan tietysti niin halutessa tulkita sitenkin, että kyseessä ei ollut tuolla valmis rakennus, sillä moskeja ymmärrettiin yksinkertaisesti paikkana, jossa muslimi tuli rukoilla, mutta islamille pyhitettyä rukouspaikkaa ei Jerusalemissa Muhammadin elinaikana ollut, siis kyseessä täytyy olla niin myös Al-Butin mukaan Medina, joka oli vielä tuolla nimeltään Yathrib. Siellä asui Muhammedin kannattajia ja siellä oli yleisesti käytetty kokoontumis- ja rukouspaikka Al-Aqsa, siis kauimmainen rukouspaikka Mekasta katsottuna. Ja sinne Muhammadin oli luonnollistakin paeta vihollisiaan. Muhammad valloitti jo eläessään lähes koko Arabian niemimaan ja yhdisti uskontoonsa tuolloiset riitaisat beduiniheimot yhdeksi kokonaisuudeksi, joka oli ensi kertaa historiansa aikana yhtä mieltä jostakin, anteeksi. Seuraavien vuosisatojen aikana ja valloitettujen alueiden laajentuessa myös niissä vallalla olleet uskonnolliset erimielisyydet ratkaistiin islamin hyväksi siten, että valloitetut kansat saivat toki harjoittaa omaa uskontoaan, mutta joutuivat kuitenkin tunnustamaan islamin ylivertaiseksi oman uskontonsa nähden. Samalla he joutuivat maksamaan omista harhaopeistaan veroa Muhammadille, joka sai näin kartoitettua omaisuutta uusia valloituskohteita varten. Laajimmillaan islam ulottui Intiasta Marokkoon, Espanjaan aina puoliväliin Ranskaa saakka. Muhammad kuoli vuonna 632 ja sen jälkeen vallan kaapasivat eri kalifit, jotka jatkoivat valloitusretkiään silloisen Itä-Rooman keisarikunnan eli Byzantin luhistuttua. Jerusalem valloitettiin islamille kalifi Omarin toimesta vuonna 638, siis 6 vuotta Muhammadin kuoleman jälkeen.
Tuolloin silloisella temppelivuorolla ei ollut ainuttakaan rakennusta, vain Marian vanhan kirkon rauniot sekä nykyisen Al-Aqsan ja Kalliomoskeen paikoilla vanhojen roomalaisaikaisten Jupiterin temppelien perustuksia. Nämä näkemykset ja niiden pohjalta nousevat uskomukset ovat kuitenkin motiivina sille vihalle ja sen pohjalta nousseille sodille, terrorismille ja uskonnolliselle kiihotukselle, joka on saanut aikaan kaiken sen väkivallan, joka vallitsee tänäänkin Israelin ja islamilaisen maailman välillä. Tosiasia on, että juuri hengelliseltä ja uskonnolliselta pohjalta on alkanut nykyinenkin fyysinen sota, pyhä sota pyhästä maasta, ennen kaikkea Jerusalemista, ja jolle sodalle ei ole vielä loppua näköpiirissä. Taistelu pyhän maan omistuksesta ei suinkaan ollut päättynyt, vaikka Byzantin kristityt olivatkin hävinneet ensimmäiset taistelunsa muslimia vastaan. Aikaa seuraavaan koitokseen tuli tosin kulumaan lähes puoli vuosituhatta, ja olot ehtivät vakiintua niin Euroopassa kuin Lähi-idässäkin. Katolinen kirkko oli noussut kiistattoman valta-aseman niin uskonnollisella kuin myös poliittisella puolella, ja lähes kaikki eurooppalaiset hallitsijat joutuivat tekemään hallinnolliset ratkaisunsa katolisen kirkon ääntä kuunnellen. Vuonna 1095 silloinen paavi Urbanus II kutsui kirkolliskokouksen Clermontiin, Ranskaan, ja piti siellä jylisevän tunteellisen puheen pyhän maan ja Jerusalemin vapauttamiseksi muhammettilaisten pakanoiden hallusta. Kannustimeksi paavi lupasi kaikille retkelle lähteville kaikki ennen tehdyt ja retken aikana tekemät synnit jo ennalta anteeksi. Pannajulistukset kumottaisiin myös rikollisilta ja velat saataisiin anteeksi, mutta vain ne, jotka oli saatu juutalaisilta rahanlainajilta. Oli sanomattakin selvää, että moiset tarjoukset houkuttelivat mukaan monivuotiselle ryöstöretkelle kunnollisten ja aatteelle vihkiytyneiden aatelismiesten ja sotilaiden lisäksi myös entisiä sotilaita, henkipattoja, rikollisia, maatyöläisiä, roskaväkeä ja myös vankeja, jotka näin pääsivät vapaiksi ja yhteiskuntakelpoisiksi. Se kuva, jota media on ristiretkeläisistä muokannut, vastaa vain joidenkin ylevien aatteiden osalta raakaa ja julmaa todellisuutta. Ensimmäiselle retkelle lähdettiin Pariisista vuonna 1098. Samana vuonna valloitettiin jo Antiokia ja vuotta myöhemmin saavuttiin Jerusalemiin. Retken johtaja Geoffrey de Bouillon antoi miehilleen vapaat kädet niin juutalaisten kuin muhammettilaistenkin suhteen, jotka joutuivat näin taistelemaan rinta rinnan ylivoimasta vihollista vastaan lopputuloksen ollessa jo ennalta selviö. Ensimmäisen viikon aikana Jerusalemissa teurastettiin yli 10 000 ihmistä rotuun, uskontoon, ikään tai sukupuolen katsomatta. Naisia raiskattiin tuhansittain, vanhukset ja lapset teurastettiin, elävältä kiinni saatuja miehiä kirutettiin niin julmasti kuin vain sadistinen ihmismieli kykeni. Piirittettyjen tilanne kävi yhä ahtaammaksi ja lopulta juutalaiset pakenevat siihen ainoaan paikkaan, jota he kuvittelevat turvalliseksi, eli synagogaan. Jerusalemissahan ei tuolloin ollut enää temppeliä, vain kaksi islamilaista moskeijaa temppelivuoren lailla. Rakennus piiritettiin, kaikki jotka eivät mahtuneet sisälle teurastettiin ulkopuolella. Synagogan ovet suljettiin, teljettiin ulkopuolelta ja sytytettiin tuleen. Noin 1000 juutalaista poltettiin elävänä ristiretkeläisten marssiessa palavan rakennuksen ympäri ristinlippua heilutellen ja laulaen Kristus, sinua me palvomme. Usein kuulee sanottavan, että myöhemmät ristiretkeläiset olivat suvaitsevaisempia pyhämaan asukkaita, siis pääosin muslimeja, mutta myös juutalaisia kohtaan. Ehkä näin olikin joissain tapauksissa, mutta tulee muistaa ristiretkien alkuperäinen luonne ja tarkoitus sekä tuon ajan kristittyjen näkemys myös juutalaisia kohtaan. Muslimit surmattiin tai ajettiin pois vääräuskoisina kristinuskon vastustajina. Juutalaisia puolestaan vainottiin Jumalan tappajina, Jumalan kiroamina ja tuomitsemina. Eräs kuuluisimmista ristiretkien johtajista ylevänä ja oikeamielisenä hyvyyden esitaistelijana kuvattu Englannin kuningas Richard Leijonamieli piiritti Agrea, siis nykyistä Akkoa, 2 vuotta. Vasta sen jälkeen 11. heinäkuuta vuonna 1191 kaupunki joutui antautumaan ruoan ja veden puutteessa. Sen kaikki asukkaat, miehet, naiset, lapset, vanhukset teurastettiin kristittyjen toimesta. 3 päivää kestäneen verenvuodatuksen aikana.
Näihin puhutteleviin tapahtumiin onkin hyvä päättää tämänkertainen jakso, missä seuraavassa jaksossa tarkastelemme Israelin kansan hajannuksen jatkumista kohti pimeää keskiaikaa. Pysy kanavalla, niin nähdään jälleen 2 viikon kuluttua. Hyvä katsoja, mikäli tämä ohjelma puhutteli sinua, voit tukea sarjan tuottamista soittamalla numeroon 06 00 020 30. Puhelun hinta on noin 13 euroa. Voit myös lahjoittaa ruudussa näkyvälle pankkitilille. Muista mainita viite 3162 ja saajana Ristin tuki ry. Lahjoitus onnistuu myös MobilePayllä ja tekstiviestillä. Kiitos lahjastasi!